No tota, sen takia miksi mä niinku tähän hakeuduin oikeastaan, oli se, että niinku sais oikeanlaisen vireystilan peliin. Se oli mulla monesti vaikeeta tota, löytää sitä, ellei pelissä ollut mitään niinku isoa panosta esimerkiksi, niin saa sellainen tietty lataus siihen. Ja sitten myös itseluottamuksen kanssa välillä oli tekemistä, että lähinnä, että se ei horjuisi niin helposti, että se oli yksi iso tavoite mulla kanssa, miksi mä lähdin tähän hommaan, että tapahtuisi kentällä mitä tahansa, niin pystyisi sen jälkeen sitten niin kuitenkin toimimaan hyvällä itseluottamuksella, ettei se vaikuttaisi kovin paljon peliin. Sitten vielä niin kuin sellainen huonon peli käsittely, se oli kans iso juttu, että siihen ei edes roikkuu ja menettäisi sen takia yöunia ja menisi päivä pilalle sen takia, että on pelannut huonosti, että oppisi sen käsittelemään nopeasti ja että mikä siinä meni pieleen ja sitten sen jälkeen unohtaa se ja koittaa sitten vaan seuraavassa pelissä olla parempi. Esimerkiksi tätä itseluottamushommaa sillä tavalla, että ruvettiin miettimään sellaisia niin kuin vasta-ajatuksia tota, niille huonoille tuntemuksille ja sitä kautta, että aina kun pelissä tuli jotain, oli vähän itseluottamuskoetuksella, niin koettiin jonkun vastakkaisen ajatuksen niin kuin miettiä siihen. Ja aina sitä niin kuin, tota, painottaa itselleen siinä vaiheessa, kun tuli esimerkiksi vaihtoaitioon sitten, että niin kuin osaan tämän homman kyllä, että ei toi yksi tilanne ollut sitä, miten mä teen tämän parhaimmillaan. Ja sitä kautta niin kuin oppia pääsemään sitä nopeasti eroon ja sitten pystyisi niin kuin seuraavassa tilanteessa taas toimimaan itse varmemmin siellä kentällä. Ja mun mielestä siinä mä onnistuin kohtuullisen hyvin tuossa niin kuin loppukaudesta, että mä kehityin siinä, niin kuin se oli ehkä niin kuin isoin tota, kehityskohta itsellä, mitä tässä tapahtui niin kuin tämän kauden aikana. No vähän tuohon valmistautumiseen tein muutoksia, että oikeastaan se lähti niin kuin sitten kokeilun kautta aika paljon, että vähän enemmän niin kuin oli omia ajatusten kanssa mitä aikaisemmin. Ja kun aikaisemmin ei ollut niin hirveästi tapana keskittyä, että nyt otti sitten semmoisen tota, hetken tuossa alkulämmittelyssä, kun lähti ihan tuonne kävelemään ja mietiskelemään vähän. Ja teki sen sitten joka kerta ennen peliä. Ja totta, se oli mulle ihan toimiva ratkaisu ainakin, niin kuin jos miettii sellaisia tosi huonoja valmistautumisia, niin niitä ei mulla juuri tullut sitten enää kovin montaa, niin kuin, kun mä palasin loukkaantumiselta joskus joulukuussa takaisin peleihin, niin koko loppukautena kuin ihan ehkä pari kappaletta, että koska aikaisemmin varmaan niitä ei niin vähän ollut. Itellä oli tosi vaikea alkukausi siinä ja sitten ruvettiin miettimään niitä keinoja, että miten tästä eteenpäin nyt, että miten tämä saadaan käännettyä tämä kurssi. Ja ruvettiin miettimään sitä, että ajatellaan tämä niinku uutena lähtönä koko kauteen, että unohtaa se koko alkukausi sieltä, että se on ollut tämä mennyttä. Ja no siinä sitten onnistuikin kohtuullisen hyvin, että heti ensimmäistä peleistä asti ei ollut tavallaan sellaista painetta, niin kuin mikä oli jo ruvennut kasaantumaan aika lailla siinä, kun odotukset oli isot ja kauteen lähtiessä ja kausi lähti huonosti liikkeelle, niin tota, ne ajatukset oli oikeastaan poissa, että antoi sitten vaan mennä ja tietysti helpotti se, että aika nopeasti siinä sai myös sitten onnistumisia, mutta kyllä sillä henkisellä puolella oli siinä iso merkitys, että en tuskastunut heti, jos tota pelissä ei jotain hyvää tapahtunut tai saanut vaikka tehopisteitä pelissä, vaikka olisi ollut paikkoja tai jotain tällaista, niin en tuskastunut niihin niin helposti ehkä mitä aikaisemmin semmoisiin tilanteisiin. Alkuun se oli joku 1-2 tapaamista, ehkä vähän arvellutti, että mitä mä tästä saan, että onko tästä mitään hyötyä, että onko tämä niinku ihan vaan tyhjänpäiväistä jauhamistakin välillä tuli sellaistakin mietittyä jo siinä, mutta pikkuhiljaa pääsi koko ajan enemmän ja enemmän sisälle tähän juttuun ja oppi itsestään ja teki sellaisia pieniä oivalluksia, ihan periaatteessa yksinkertaisiakin juttuja. Sieltä löytyy pieniä muutoksia, mitä kautta sitten on niinku
on saanut kuitenkin hyötyä, että se ei niinku yhdellä tai kahdella kerralla tuu vielä, että jos ei ole koskaan aikaisemmin tällaista kokeillut. Tai ainakaan mun kohdalla näin ei käynyt. Että se otti useamman tapaamiskerran ja tuntui niin kuin, että loppukaudesta jo sitten aina aika loppuu kesken, että olisi niin paljon käsiteltäviä asioita siinä ja voisi vielä jatkaa sitä keskustelua. Että varmasti vieläkin voi oppia lisää, että yhden kauan vasta ollut tässä. Kyllä mä suosittelen jokaiselle ainakin kokeilemaan tätä hommaa, että mä voin ihan vilpittömästi sanoa kyllä, että mä oon saanut tästä apua ja aion jatkossakin käyttää kyllä mentaalivalmentajapalveluksia, että kannattaa ottaa se riski, vaikka vähän epäileekin, että onko siitä hyötyä, että mä uskon, että se monelle voi antaa paljon ja saada sitä kautta, tai päästä urallaan sitä kautta eteenpäin.